Vammaisen lihan jätkätti sanoi, että ne joutu lähettää tosi monta demoa ennen kuin ne pääsi nuokkarille keikalle. Niin tässä on meidän menolippu tähteyteen. Kun saahan tämä viettyy Hessaan ja Riku Riihilahelle, niin meille on muolima auki, minä väitän näin. Jarkko Ruu haastattelu ja sen jälkeen Riku Riihilahti kuin sounaaja, minä väitän. No joo. No niin, ja meillähän alkoi nimittäin Sortsikeijo ja Vitikaisen vittuilu riittämään. Ja niinpä päätettiin ottaa bussi sitten tänne Hessaan taas. Ja ei kun menoksi. Seuraa minua, sinun pitää seurata. No minä voi tietää. Terve, painoin juuri tätä nappia. Elää sä eiköhän ollenkaan, tässä on minun kuva ja Sami, ollaan tällä juttua tekemässä ja on menossa tapaamaan herra Riku Riihilahtea. No sehän sattui, mä oon kanssa menossa Rikua tapaamaan. Niin. Ai jaa. Samaan aikaan sitten. Ootko sinä Riku Riihilahen sihteeri? No ihan niin arvovaltaista duunia en oo vielä saanut urallani ottaa vastaan, mutta meidän semmonen ohjelma kuin Villikortti, niin siihen panelistiksi on tulossa tuossa vierailemaan. Niin. Se on se autourheilija Emma Kiviläinen. Pa kiinni, Sami. Kyllä minä tiesin, että se on se autourheilija Emma Kiviläinen. Ei tämä lähti alakertaan tämä hissi. Voi perkele. Jos kerran olet moottoriautourheilija, niin saisinko tehdä sinusta ehkä pienen syväluotaavan haastattelun? Joo, riippuu vähän, mihin se menee. Mahdollisesti villikorttiohjelmaan. Kun sinä olet kerran autourheilija, niin miten sinä uskallat ajaa kovaa, kun sinä kuitenkin oot tyttö? No kyllä, mä uskallan ajaa ihan yhtä kovaa, itse asiassa kovempaa kuin ne miehetkin. Et 3-vuotiaana mä oon sen kova homma aloittanut, että siihen sitten on kasvettu. Ja se on semmoinen elämäntapa ja urheilu, harrastus ja ammatti. Joo, kyllä minäkin aika kovasti kyllä aina tuolla kylillä ajelen. Sinä soitat pianoa, niin miksi ei kitaraa? No, jotenkin se ei ole sorminäppäryys, se ei kitaraa riittänyt koskaan. Et se ei ole jostain syystä vaan luonnistunut. Et piano on ollut mulle vähän helpompi. Joo, ja kyllä Dimmuborgirissakin on ollut kiipparisti, että ei se haittaa. Ootko soittanut Dimmuborgiriin? En ole soittanut kyllä. Entäs Emperoriin? Ei. Entäs Burzumiin? Ei lukeudu näihin musiikkimakuihin. Yksi kaverini Sortsikeijo olisi kiinnostunut tietämään, että millaisia pikkuhousia te käytätte ajopuvun alla? No kai ne pitäisi sääntöjen mukaan olla jotenkin palo, tämmöiset kestävät. Minkälaiset vanteet sinulla on sinun autossa? Ne on sellaiset pyöreät mustat, vähän paremmat. Minkälainen auto sinulla on? Semmoinen sporttinen Audi. Minkä värinen se on? Valkoinen. Tietenkin. Onks vesi märkää? Ai valkoinen. Eikö se ole vähän nössöväri kuitenkin? No. Niin, minkäs värinen auto sulla sitten on? Minulla on sellainen Toyota Corolla. Ei silloin ajokortti. Sami! Insist läpi. Turpa kiinni, Sami! Eihän sä sit kuitenkaan ajaa tuolla, jos ei sulla ajokorttia. Mikä takia sinun pitää ruveta taas puuttumaan minun juttuihin? Sami! Sä kerrot tästä kenellekään, niin minä kerron Sortsikeijolle siitä, kun silloin kerran sinä väitit, että sinä olet Tokmannilla Irvin Goodmanin, että oikeasti se oli Vitikainen ja se nauroi sulle ja sinä vittu itkit! Okei, sellaista. Oliko sitä Rikua jossain tällä näkyvissä?